Onko se Jukka? On se, se on Jukka. Jukka on ratin takana. Joo, Jukka on nyt ratin takana. Jukka vierailee ratin takana. Joo, tää on hienoa. Tää on hienoa. Jukka on ratin takana nyt. Kyllä. Joo. Jukka ajaa hienosti. No vaan toi lippis käynyt pieneksi. Ei me lippis ollenkaan päähän. Ajaa. Joo. Jukka osallistuu toimintaan. Joo. Jukka. Se on nähtävä tääkin homma. Jukka on nyt ratin takana tänään. Olemme antaneet vakiokuskille vapautuksen. Jukka on nyt ratin takana. Tää ei tiedä mihin tää menee. Aja nyt johonkin sitten. Mikä? Taasko on mennyt edellinen ravintola konkkaa ilmeisesti. No ei voi mitään. Nyt on Jukka ratin takana. Vakiopaikkaa nyt. Mutta ollaanko siellä odottamassa? Että Jukalla pääsen sinne. Ja varmasti. Joo. Ai. Jukka menee. Kukas tää on parkkeera? No en minä tiedä. Ihan sama. Ja Jukalla tänne, koska tämähän on mun stage Jukalla tää. Mähän on Jukalla aina tää. Jukalle hyvä mestä täällä.